Kuussa 30 euroa. Aika suoraan pois. Suorassa lähetyksessä. Jos sä haluat turvekylpyyn, niin sä pääset turvekylpyyn. Meni jo! Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Pysähdy, ventele! Ja en varma! Terve. Aika nenäkäs tää uusi hippiäinen. Mitäs sanot? Musta mies! Tuleeko sulla jotain muuta? Ei kiitos. Tappo melkein. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Putket. Eestä ja takaa. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Totta puhuen, kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko täällä vielä keittää. No ei mun tietääkseni. Kohta täällä edellään kuule kuin kartanossa. Se oli kauhean kalliskin. Kuules tyttö. Joku ukko. Meni jo! Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Etteis yhtään häpeä. No eihän sitä kukaan tuolta takahuoneesta huomasi. Enhän mä nyt tosissani. Uskon nyt, minä en anna sulle pontikkaa kuin tuossa kunnossa. Roosteessa mä oon ja pahasti. Mistä lähtien sä oot ruvennut sievisillä leipomaan? Kuussa! Missäs maailmassa sinä olet? Kuussa! Pakkaa tavaras heti! Haluut sä turpaas? No, hyvä on. Lyödä sua. Paraskin puhumaan! Mulla on velkoja. Nyt turpo kiinni. Niin. Halvemmaksi tuli se, että... Ja hyvää tulloo. Ja sä lähdet. Ja vielä pesäpallo mailalla. Meidän kellarissa. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Mun nimi on Ismo Laine. Mörköjä. Ismo, lopeta!